Tervehdys vaan täältä Pattajan auringon alta. Tänään olisi tarkoituksena selvittää, että kuinka paljon mä käytän Thaimaassa rahaa päivässä tämmöisenä normaalina päivänä, kun ei ole erikoisempia suunnitelmia ja ei muuta kuin lähdetään liikenteeseen. Ja niin kuin moni varmasti jo tietääkin, niin mä haaveilen maailmanympärysmatkasta, jonka mä haluaisin taltioida suorana tubeen. Eli jos tykkäät Henkan videoista ja haluat tukea maailmanympärysmatkahaaveita, niin alhaalta löytyy tilannappula. Ota kanava tilaukseen ja liity matkalle mukaan. Päivän ensimmäisenä etappina oli tulla tankkaamaan mopo. Näytti tankki niin kuivaa, että en tiedä olisinko edes aamiaisille saatikaan aamukahville päässyt. Niin tässä on päivän ensimmäinen etappi. Katsotaan paljonko tää kustantaa. Täällähän toimii vielä palvelutankkaus, että ei tarvitse ajaa vaan mittarille ja kertoa, että kuinka paljon bensaa tankkiin halutaan, että sinne laitetaan ja kaveri sitten rahastaa toimituksen jälkeen. 4 litraa tankki veti bensaa. Mopon tankkauksen hinta 150 patia, eli tämän päiväisillä kursseilla noin 4 euroa ja 10 senttiä. Mopotankkaamisen jälkeen tulikin sitten aamukahville lempikahvilaani Thaimaassa, eli Cafe Amazoniin. Ja täältä sain jää espresson, joka maksoi 60 patia. Maisti taas. Hyvältähän tuo maistuu. Sen yksi syy, minkä takia tykkään Amazon Cafessa käydä, on se, että kahvi on aina tasalaatusta ja tämän hinta euroina 1,63 euroa. Kahvit juotu, kello näyttää noin 30 minuuttia. On aika myöhässä tänään lähtenyt liikenteeseen, niin skipataan aamiainen ja lähdetään yhdistetylle aamiaiselle ja lounaalle seuraavaksi. Törmäsin tuossa ajellessa tämmöiseen erittäin idylliseen ravintolaan ja kyllähän sitä näin mukavuuden halusena on ihan kivakin syödä ilmastoiduissa paikoissa. Tilasin ihan perinteisesti vesipulla ja kana ja riisi. Hinta kanariisiannokselle ja vesipullolle 95 taimaan patia, eli noin 2,50 euroa. Ei kovin paha. Ja maistuukin ihan yhtä hyvältä kuin näyttää. Ei valittamista. Lounaan jälkeen onkin kiva tulla sitten viettää luovaa taukoa, eli ottaa pikku päikkärit kämpille. Mä näytän nopeita kämpä teille. Ihan tämmönen kiva peruskondohuoneisto. Partsi tossa. Vessa lämpimällä suihkulla. Maksaa 17 euroa yö, eli lisätään tämän päivän budjettiin. Yöpyminen 17 euroa. Päikkäreiden jälkeen olikin taas nälkä yllättäen ja päädyin sitten syömään Subwayta. Meikäläinen on kyllä vähän turhan perso länsimaiselle ruoalle matkustellakseni Aasiassa, mutta onneksi myös täältä saa. Tilasin Italian BMT-ateriaa, eli keksi, subi ja limu. Subwayhän ei ole todellakaan Thaimaassa mikään halpa tälle aterialle kerty hintaa. 348 patia, eli noin 9,45 euroa. Sitten ei muuta kuin ääntä kohti. Subwayn jälkeen olikin sitten aika hakea pyykit pesulasta. Tää täytyy tosi paljon edullisia pyykkäyspalveluita Thaimaasta ja itse ainakin niin laiska, että itse viitti kyllä täällä omia pyykkejäni pestä. Säkillinen vaatteita, 100 patia, noin 2,7 euroa pestynä ja viikattuna. Vähän jotain aktiviteettia vielä pitäisi kehittää tähän muuten laiskaan päivään. Katsotaan mitä keksitään, lähdetään liikenteestä. Päädyin aktiviteettihimoissani keilahallille. En ole mikään hirveä himokeilaaja, mutta tämmöinen kyllä vastaan ja ajattelin, että mennään keilaamaan. Katsotaan miten pallot osuu. En ole keilannut varmaan 3 vuotta. Olisi se huonomminkin voinut lähteä. Ekalla vedolla 9 pinnaa. Katsotaan miten homma jatkuu. Vaihteleva menestyksen se pallo nyt lentää, kun mä oikein tiedä, pitäisikö siihen laittaa niinku nää sormet vai... No, kyllä te tiedätte, nää kaksi sormea peukaan lisäksi. Se on mulle nyt vähän kysymysmerki alla. Ei oo ihan meikäläisen vahvilla ja meinaa tää keilaus. Keilaamiset keilattu ja pakko sanoa, että ei se kyllä kovin häävisti mennyt.
78 pistettä tällä kertaa. Keilaus yhdeltä hengeltä kenkävuokrineen 4,35 €. Illalliselle tuli tähän paikalliselle Night Marketille. Tilasin tosta kanaa ja riisiä ja otin oluen kyytipojaksi. Nämä Night Marketit on tosi kivoja ja edullisia paikkoja erityisesti käydä syömässä. Kanariisi ja oluen hinta, eli illallisen hinta 100 bahtia, noin 2,70 €. Ja päivän kulutus tänään 1543 bahtia, eli noin 42 € pyöristettynä. Kerro kommenteissa, mitä olit mieltä päivän kuluista, mikä oli kallista, mikä oli halpaa. Jos kiinnostaa vastaavallinen video Filippiiniltä, mitä et ole käynyt vielä katsomassa, niin mä linkkaan sen tohon noin. Ja jos et ole vielä kanavatilaaja ja haluat olla matkalla mukana, niin nyt on hyvä hetki ottaa kanavatilaukseen. Kiitos videon katsomisesta ja näkemiin.